lähtee Interin hyökkäys käyntiin, kun Severi Paine siirtää pallon laitaan. Ojalalla on yllättävän paljon tilaa. Mikä on Ojalan ratkaisu? Hän päättää ladata itse, mutta siinä lähtee nyt pahan näköisesti jalka alta ja Ojala loukkaantuu tilanteessa. No se on joo, näytti aika pahalta tuossa. No tässä nähdään Nurmi Tupsu, joka siitä pettää jalan alta ja kiinnittää huomiota, kun Nurmi lähtee alta. Nilkka vääntyy kyllä pahasti. Ja tässä on tietysti juuri se, kun tänne on pitkä vaivan jälkeen saatu uusi Nurmi. Ai, toi tosi ikävän näköinen tilanne. Tämän ottelun. Tässä näkee nyt, kato JP, tämä Forsseli. Forsseli on tässä nyt. Hän aloitti vasemmalla. Nyt hän menee tuo oikein pakin ja siitä tulee Kangaskolkalle paikka ja tolpan kautta menee sisään. Aleksen Kangaskolkka tekee kauden 8. maalinsa. Kangaskolkalle tämä on 34. Veikkausliigan maali uralla. Ja se menee tolpan kautta. Tässä tilanteessa yllätetään Reponen ensimmäisellä laukauksella maalia kohti. Se on tarkka veto tolpan kautta sisään. Ja varmasti tämä hidastus kertoo sen, että Reponen ei pääse kunnolla liikkeelle. Sen verran liukas on pohja. Ei, ja sitten täytyy muistaa se, että mistä tämä tilanne alulle tulee tuonne kärkeen. Ne niinku teki ylivoiman tuonne oikeaan reunaan ja sieltä kautta tuli. Ja mistä se ylivoima tuli? Kyllä. Se tuli siitä, että Forssell oli se vapaa pelaaja, joka sinne lähti peliä rakentamaan. Ja pakki lähti nousemaan sitä kautta ja sitten kun laitakone ei tiedä, ottaako se pakki vai kenet se ottaa kiinni. Loistavasti rakennettu tilanne siitä, että tuli Kangaskolle mahdollisuus. Jäätävä viimeistely Kangaskolkalla. Harvinaista tekee oikealla maaliin. Ja mä en muista, että se olisi osannut edes potkasta. Ja niitä, joita on hieno katsoa. Vaikka Forssell on tällainen 170 senttinen hädin tuskin, niin hän tempaa sen kaukaa 40 pallon häkkiin, kun paikka tulee. Joo, ja hän voi oikeasti varmaan tehdä sillä, että kukaan ei oikein tiedä, mitä hän sitten lopuksi tekee. Juuri nyt niin. Ja nyt on Kangaskolkalla paikka ja se on 2-0. Ei ole hyvä. Ei ole. Kyllä siellä on avustava lippu ylhäällä. Kysymys kuuluu, miksi? Ehkä siihen tulee vastaus jonkinmoista hidastuksesta, mutta mitä tapahtuu tässä? Paitsio. No se on ilmeisesti pelaaja, joka voidaan olettaa, että hän on maalivahdin edessä kyllä, niin, että vaikuttaa kyllä, peliin. Kyllä, koska mitään muutahan tässä ei tapahdu. Tämä on ihan täysin. Ja se on Amani, joka jää sinne Reposen eteen. Ja näinhän se täytyy tulkita. Ottiko pallon mahdollisesti vielä Amani paketissa. Joukkueen terveystilanne, sekin on erittäin hyvä. Tämän avausmiehistöstä ei ole yhtään sivussa. Ja nyt on Wiglöf ja Reponen torjuu, mutta pallo on edelleen pelissä. Käsittämättömän heikkoon tällä hetkellä Interin puolustus. Loistava pelastaminen, kun puhutaan, että tässä vähän. Ja tämä on sama jalka luistaa Diallolta. Loistava pelastaminen. Kyllä, mutta tietysti täytyy muistaa se, että ne varmasti harjoittelee tämän avauksen aika hyvin. Tuossa periaatteessa kaikki 4 pelaajaa voi lähteä hakemaan sen lyhyen. Nyt oli ehkä hiukan ylipelaamista, koska Inter saa tästä hyvännäköisen hyökkäyksen käyntiin. Solomon Dua syötty taaksepäin. Siinä oli jälleen sitten Bauman liukastua keskellä. Kauko pääsee vielä kääntymään. Ja tässä on tietysti aina näissä paikoissa mitataan, miten kova maalintekijä on. Kaukolla yritys on ihan oikea, eli kengän kärkeä vaan sinne. Niin ja jos ajattelee, että Kauko on Interin keskikentän puolustava pelaaja, silti hän on. Nyt on kyllä vaikea veskari. Siellä on niin paljon isoa kalustoa edessä, että siellä on kyllä maalivahdin vaikea toimia. Ja IFK-kannattajat nauttivat siellä Forssellin selän takana täysin siemauksin tästä tunnelmasta, kun oma joukkue johtaa tätä ottelua 1-0. Kangaskolkka ja sinnehän se menee. Kangaskolkka puskee eteenpäin. Siinä on vielä jatkamassa IFK-pelaajista Wiglöf, joka vie joukkueensa nyt 2-0 johtoon. Niin kuin puhuttiin, kyllä maalivahdin on vaikea tuota tulla. Siinä on niin paljon isoa tavaraa edessä, että niin se on muiden hoidettava. Kyllä se on muiden hoidettava nyt ja sitten siitä tulee se. Milläs tuolta tulee? Joo. Wiglöf pääsee. Kangaskolta on hyvä kääntö tuohon, että 1+1 pallulta. Että ihan pirteä esitys ollut nyt. Ei tuossa kyllä repo, ei silloin kyllä mitään jakoa. Kyllä nämä puolustuslinjat pitää toi hoitaa. Maalintekijänä 33-vuotias ruotsalaispelaaja Matias Wiglöf.
joskus mikään ei muutu. Anttunes pelaa hyvin Baumanille, joka lataa ja hyvällä asenteella puolustaa kyllä vierasjoukkue. Nyt blokataan näitä laukauksia tarpeen tulee ja kuka hiipii sieltä esiin? Petteri Forssell hassuttaa se on Joni Aho, joka siinä jäi ja nyt on Kauko vastassa. Reponen torjuu tämän Amanin laukauksen. Forssell, Allu Kangaskolkka, joka on äärimmäisen hyvä, pystyy juoksemaan tietysti mahdollisuuksia. Ensimmäisen puolen ja maalit Kangaskolkka 13 minuutin kohdalla 0-1, 41 minuuttia. Matias Wiklöf 2-0 Kangaskolkan pusku jälkeen, pusku ja toinen pusku ja peli oli 2-0. Joni Aholta pallo Babacar Diallolle, 23-vuotias senegalilaistoppari. Tuli kesken viime kauden, Interi ehti pelata 9 ottelua viime kaudella. Ja uusi tuore mies Aziz pelaa pallon Severi Paajaselle. Paajaselta upea laaki. Nurme vaikeuksissa. Tähän haaskalle Sirpilaitse tulee vähän hiihtämällä. Vähän myöhään lähti, eli siinä mun mielestä ei ollut mitään kiirettä. Veskari vähän peilaili tuossa ja purotti se. Että ei ollut sellaista tilannetta. Sirpilaitse lähti aivan liian myöhään. Joo, ja tämä on taas näitä tilanteita, jossa ne Amani vastaan Anttunes, myöskin Kauko tulee tähän tilanteeseen. Kangaskolkka ja Diallo ottaa tylyt otteet käyttöön. Kangaskolkka antaa kuitenkin iskusta tilanteen jälkeen. Nieminen antaa pelin käydä. Azizin mukana Nabuju, joka lähtee terävästi pallon perään. Laukaus lähtee loistavaan torjuntaan. Ja tärkeä torjunta, ehdottomasti tärkeä. Nyt on itselleen sellainen paine päällä, että äärimmäisen tärkeä. Pelkästään puolustamalla. Niin se on pitkä aika, kun 40 minuuttia pitää painaa, jos ei omia hyökkäyksiä saa lainkaan käyttää. Niin ja nyt täytyy muistaa, että on Interistä kyse, eli siellä on laadukkaita pelaajia, joka pystyy myöskin ratkaisemaan. Bauman paukuttaa tolppaa. Noin, tämä peilu tästä varmasti niin kuin odotetaan, ja tästä huomaa tämän. Aivan loistava laukaus. Siihen pieneen kulmaan niin ei kantaisi mitään, mutta kun antaa mahdollisimman kovaa siihen keskelle. Mahdollisimman kovaa, se voi mennä omista ja vierasta ja vaikka tuomarista sisään. Kyllä, kyllä. Ja Forssell. Wiklöf lähtee vastaan Kangaskolkkaan. Kangaskolkan pelihuumori on loistava, lippu ei nouse. Forssell, Reponen torjuu. Reponen pitää tällä torjunnalla vielä tämän ottelun jännityksen yllä. Sitten vastustaja joutuu rikkomaan ja saadaan se paniikki pois. Se on juuri päältä. Näin, JP, ja siirtää painepuoli tänne hyökkäysalueelle ja rauhoittaa sen tilanne, koska ne oli kovassa paineessa nyt viisi nostaa ylös. Minkä takia? Siellä on ihan hyvin ollut myöskin maassa tilaa. Ja Forssell pehmeästi pallo eteenpäin Olofssonille. Olofsson egaliin näitä tuoreita pelaajia IFK:lta ja Forssell jaksaa rullata. Edessä on nikkari, laitaan nousee Wiklöf. Tässä on Kangaskolkka ja siinä on lopullinen ratkaisu. Maalintekijänä Aleksei Kangaskolkka toisen kerran tänään maalisyöttäjänä Petteri Forssell ja Interin lähes 2 vuotta kestänyt tappioton kotiputki, se on katkaistu. Ja nyt kun tämä näki, sitä aika pitkään tämä hidastuksen tulee tuolta, kun ne pelaa rauhassa, pelaa Kangaskolkka ja Forssell yhteen ja ne hakee periaatteessa. Tämä on aivan loistava maali. Keskenään pelailee tuossa ja sitten tulee pystysyöttö ja maali. Allu pääsee paremmalla jalansa vetää, eli vasemmalla jalalla, niin varmasti koti lähtee. Hyvin keskenään niin pelattu tilanne. Suomalaiset maalivaiheista, että kyllä se on ollut tietysti takaisku. Aho nosto eteenpäin. Nyt jatkaa Nyman pallon laitaan Nabujulle. Sirpi Laatse on rangaistuspilkun kohdalla odottamassa palloa. Nymanin kääntö tulee ja siinä on Aziz paikalla. Jos ajattelee Interin 3 viimeistä peliä, että ne on kuitenkin tehnyt 11 maalia. Eli siis todella kovalla teholla tehtyä. Että tulee niin rohkeasti sekä maassa että ilmas vastaan, niin täytyy olla hyvä itseluottamus maalia. Norme on huippuveskari. Kyllä, ehdottomasti. Kaiken lisäksi hyvät raamit, 1,2 metriä mittaakin. Inter yrittää kuitenkin tehdä illan ensimmäistä maaliaan. 2,5 tuhatta katsojaa on paikalla ja he odottavat tästä sitä maalia. Sirpi Laatse puskee vielä ohi tästä. Se tulee niin nopeasti tämä ja tästä tulee katso sitten kentälle. Katso kun katso hyppää peliin mukaan ja Kangaskolkka vaihtoo. Loistava päivä alulta tänään. Et oli kiva nähdä kyllä Kangaskolkka pitkästä aikaa. Ja 2 suomalaisjoukkuetta. Sirpi Laatse pääsee vielä yrittämään. Nurmen nolla pitää edelleenkin. 94 ja risat jo pelattu.
Tämä peli päättyy tähän viellykseen. IFK Mariehamn nousee HJK rinnalle 33 pisteeseen.